kuuhun lennättämä. Kaupalliset yhtiöt ovatkin näkyvästi mukana uudessa avaruuskilvassa. Kreikkalaisiesikuvastaan poiketen tämä Odysseus ei matkallaan harhailut, vaikka animaationa esitetyssä laskeutumisessa oli häikkää ja yhteys maahan on ollut toivottua huonompi. What we can confirm, without a doubt, is our equipment is on the surface of the moon and we are transmitting. So, congratulations IM team. We'll see how much more we can get from that. Ei siis vanha tuttu NASA, vaan IM. Se on teksasilainen kaupallinen yhtiö Intuitive Machines, joka vei NASAn tutkimuslaitteet ja Jeff Koonsin taidetta kuuhun laskeutujallaan. Uusi rahaa säästävä toimintatapa. That is where NASA pays a company to take our equipment, our science to the moon, down all the way down to the surface and get our data back. But this is the company's mission. Uusi avaruuskilpa on vienyt kuun pinnalla jo 5 valtiota. Yhdysvaltojen ja usean kumppanimaan Artemis-ohjelma lennättää sinne astronauttinsa 2026. Silmissä siintää pysyvämpi oleskelu ja kuun jään eli veden hyödyntäminen muun muassa rakettipolttoaineena. Base camp will be a jumping off point for human explorers that go to Mars and even other destinations in the future. So the moon is almost like a beachhead or a gateway to go further out into the solar system. Pelottomia näkymiä, mutta onpa ihminen onnistunut saamaan itsensä kuuhunkin. Sitten taloutta lyhyesti. Energiavirasto kertoo selvittävänsä, rikkoiko joku toimija sähkömarkkinalakeja tammikuun alussa sähköjen hintojen ollessa huipussaan. Virasto korostaa, että tällainen selvittäminen on normaalia markkinavalvontaa, eikä se epäile sitä, että jokin rikkomus olisi tapahtunut. Nousemassa tämän vuoden yhtiökokouksissa keskimäärin 5-8%. Kylmä alkuvuosi lisää korotuspainetta, sillä lämmitys on hoitovastikkeiden suurin kuluerä. Ja Kyberturvallisuuskeskus varoittaa sähköpostitilien murtoaallosta. Tietojen kalastelu on jo tähän mennessä johtanut useissa tilanteissa tilimurtoihin ja uusien kalasteluviestien lähettämiseen. Tehokas suojautumiskeino on monivaiheisen tunnistautumisen pakotettu käyttöönotto. Ilmastonmuutosta yritetään torjua nyt teknologisilla hiilinieluilla. Niiden avulla hiilidioksidia poistetaan ilmakehästä ja varastoidaan pysyvästi maaperään. Suomen ilmastopaneelin mukaan lisäksi tarvitaan jatkossakin merkittäviä päästövähennyksiä ja hiilinielujen vahvistamista. Tehokkaita keinoja ilmastonmuutoksen torjuntaan etsitään koko ajan. Uusin ratkaisu ovat teknologiset hiilinielut. Ne on nostettu merkittävään rooliin niin EU:n tuoreissa vuoden 2040 ilmastotavoitteissa kuin Suomen hallitusohjelmassakin. Teknologiset hiilinielut on siis teknisiä keinoja, joilla tai voimalaitoksen piipusta otetaan hiilidioksidi talteen ja se kuljetetaan varastoitavaksi esimerkiksi Norjan entisiin öljykenttiin Pohjanmerelle. Suomen maaperä ei nimittäin sovellu hiilidioksidin varastointiin. Hiilidioksidia voidaan varastoida myös pitkäikäisiin tuotteisiin, kuten betoniin. Toisin kuin moni toivoo, teknologisilla hiilinieluilla ei kuitenkaan pystytä korvaamaan luonnollisia hiilinieluja, kuten metsiä ja maaperää. Joka tapauksessa tullaan tarvitsemaan sekä teknologisia hiilinieluja että teknologisten hiilinielujen. Suomen ilmastopaneelin laskelmien mukaan hiilidioksidin sitominen teknologisen hiilinielun avulla maksaa noin 200 € hiilidioksiditonnilta. Luonnolliseen nieluun, kuten metsiin tai maaperään sitomisen hinnaksi tulee vain noin 20 € tonnilta. Hiilinielujen lisäksi ilmastotavoitteiden saavuttaminen vaatii edelleen myös päästöjen vähentämistä. Ensimmäinen vaihtoehto ilman muuta pitää olla se puhtaat ratkaisut ja päästöjen vähentäminen. Ja sen lisäksi sitten otetaan käyttöön sekä luonnollisia että teknologisia hiilinieluja. EU:n tavoitteena on vähentää päästöjä 90% vuoteen 2040 mennessä. Suomi aikoo olla hiilineutraali jo vuonna 2035. Huomenta Suomi herättelee huomenna viikonloppuun 8:05. Lumisimpien alueiden valtavat lumikuormat katoilla voivat aiheuttaa vaaratilanteita. Verkossa meteorologimme Pekka Pouta havainnollistaa omalla tyylillään, kuinka painavia kattojen lumikuormat voivat pahimmillaan olla. Lisää siis osoitteessa mtvuutiset.fi. Ja viime päivien plusasteet ovat sulattaneet lumia. Liisa, vieläkö
sitä riittää maassa yhtään. Ja kyllä tuolla Lounais-Suomessa alkaa olla sellainen tilanne, että lunta on paikoin alle 10 senttiä.